Tervetuloa Pelikanssin 4 tähden illallisen pariin. Tänään kuitenkin kokataan 5 pelaajan kesken ja Pelikanssin maalivahdit Emil Larmi ja Jasper Patrikainen heittävät niskaansa keittiömestarin esiliinan. Vieraaksi ruokailemaan tänään saapuvat Sakke Hämäläinen, Miika Roine sekä Henri Nikkanen. Katsotaan, minkälaista kurmeita veskarit saavat keittiössä aikaiseksi. Ajatuksena oli painaa siihen kampasimpukat alkuun ihan sellaisena pienä ruokahalu herättäjänä sitten tylysti pizzaa pääruoksi. Sen verran sekalaisella ja simppelisetillä mennään. Katsotaan, mitä siitä tulee. Koska me tarvitaan Onneksi pelaajien toiminta itse maalilla on tehokkaampaa kuin ruokakaupassa. Veskat sai kauppaan aikaa kulumaan jopa 1,5 tuntia. Simpukoita nyt ainaskin. Lahden City Market-kauppiaat pitävät huolen, että paikallisia ja tuoreita raaka-aineita on aina saatavilla. Lopulta illallispaketti on valmiina ja kohti keittiötä. Tervetuloa Pelikanssin 4 tähden illallisen pariin. Jouduttiin tai päästiin aloittamaan tälleen maalivahtikaksikolla tää touhu ja lähdetään katsoa, että mitä tästä tulee ja mitä Paavolan sittarista mahtuu tällä kertaa löytyy. No tällä kertaa meillä tarttu mukaan tuossa vähän kampasimpukoita alkuun ja pääruokana sitten lähdetään, luotetaan Mamma Maria valmispohjiin, mutta lähdetään tekemään pizzat siitä ja ehkä sitten pienet jäätelöpallot vielä loppuun kylkeen ja sekin itse asiassa tuli vähän Mamma Maria kautta, että päästään tuomaan Lahtelasta tähän kunnolla esiin, tosi ehkä vähän italialaisittain, mutta tällaista niinku rentoa, mutta toivottavasti on hyvää. Siinä. Roolinjako keittiössä oli suhteellisen selvä alusta alkaen. Kaikille kikkakolalle, ketkä ei ole mitään tehnyt. Sieltä tulee kampasimpukoita. Täältä Henri Alen ei saa sitten katsoa tätä kokkaa. Thank you.
No niin, siinä on alkupalaset, löytyy tota leipää, siinä on päällä kampasimpukoita ja sitten on vähän appelsiini, chili ja tollaista siihen kylkeen. Saa syödä sellai lentoa hakia. Eka siinä leikkasin leivät ja sitten vähän kuivateltiin noita simpukoita tossa ja oli pakkasesta, niin näitä tuli vähän vettä, niin tota kuivattiin niitä ja sit laitettiin pannulle tirisemään simpukat eka ja sen jälkeen leivät ja sit nämä kaikki härpäkkeet tuohon kylkeen. No hyvin maistui kyllä, että oli hyvä chilin potkukin siihen vielä. Kyllä ainakin itselle maistui. Ja sitten pääruuan pari. Mitkä ovat pelaajien lempitäytteet ja kuuluuko se ananas pizzaan vaiko ei? Kinkku, ananas, katkara. Pepperoni, jalapeno, ananas. Kinkku, ananas, aurajuusto. Kyllä mä lähden jollain... No oikeastaan mä sanon sit siihen joku... Mä en voi sanoa kolmea, koska mä sanoisin quattro formaggio. Siinä on neljä juustoa. Mutta tota siis, lähtisin tollasen niinku juustolinjalla kyllä itse liikenteeseen. Joo, mä komppaan juusto. Sit ihan vaan, koska Ela niin ananas. Ja Jasse sit poistuu. Mä voisin ottaa se Essun pois. Ja tota, ovi löytyy tosta. No niin. Ja tästä voidaan päätellä, että kyllähän se ananas kuuluu. Siis mulle tuli just niinku 5 pizzaa itelleen. Mieti miten siistii. Ei tarvitsisi jakaa kenenkäänkaan. Mistä täytteestä pizzat tänään rakentuu? No tossa vähän... Tuollaista sekalaista on. Tulee juustopizzaa ja osassa on sitten... Mitä me nyt oli siellä? Pepperonia ja... Sitten korvattiin tonnikala suomalaisella luonnonkalalla. Jossakin pizzassa. Mites, tuleeko useinkin laitettua ruokaa? Ei ihan hirveesti niinku löydy sellaista kokemusta tästä hommasta, mutta pikkuhiljaa. Mulla kyllä tulee niinku laitettua jonkin verran ja tykkään välillä vähän hifistelläkin, mutta kyllä sitä aika usein esyy myös jonnekin muuallekin lomalle kuin kotiin, mutta tykkään kyllä laitella ja vähän kokeilla ja sille. Ei oo ekaa kertaa lusikakädessä. Mut kolmatta kertaa kyllä. No siihen meillä on sitten Mamma Marian pohjiin tehdyt pizzat nopeasti käytetty pannulla ja siitä grillivastukselle uuniin. Ja musta ainakin näyttää hyviltä, mutta katsotaan mitä maistuu. Ja ananasta niin se ei oo, eikä tuu. Ei mikään säästä. Se oli tänään ollut tosi hieno keli päällä. Joo, vähän hiekotin meidän pihan tänään, se oli ihan peiliä. Haikko jalulta? Joo, jalu no niin. Toitti, että nyt on niin paljon sepeliä tuohon. Kävi hakkeen ja vetäisi siihen. No se on se karistus. Se on jalulta siellä jossain. Viereen katu. Ja Jassa lukan sinä huudet. Omassa lukaalissaan, eikä miten se meni? Joo, joo. Luksa kehittää tästä kalapizza-asetteista. Aivan loistava. Oli hyvä myös tää juustopizza, sit maistoin tää pepperoni punasipuli, mutta kyllä pelkkä pepperoni parilla basilikan lehellä, niin aivan 5/5. Joo, kyllä munkin lemppari on tää pepperoni-pizza. Oli hyvä toi kalapizzakin, mutta kyllä tää voi. Joo, mä tykkäsin ehdottomasti tästä. Oliko vuohenjuusto ja aurejuusto? Vuohenjuusto on vaan jääkaapissa, mutta...
Mikä oli toinen? Mozzarella. Mozzarella, no niin, lähellä oltiin. Juustaisi kuitenkin. Tää oli erittäin hyvä. Tää viime. Joo, mulla oli sama tuo juustopizza oli erittäin hyvä. Kyllä se juusto on pommin varma. Se toimii. Kumpa haluat? Luottavaksi päästä. Tahalla kuin siellä. Aa, niin siis tykkäsin jolta. Aa, no niin, en tiedä. Eikö ole huomannut. Mitä kalaa laitat? Pasuri. Pasuri pizza. Eli siis, mitä se nyt oli taas? Lahnaa. Lahnaa, pasuri. Säynävää. Niin, se jotain. Eri kalaa, mitä nyt. Siis lahden parasta pizzaa, jos saa. Oi, no ei. Kovasti ei tule kauhean. Niin se on oikein. Parasta pitää hyödyntää. Suoraan Mamma Mariasta, tai sitten lähes suoraan Sittarin kautta, mutta Minttu Jätelö ja jokin keksi. Mutta ne ei ole mitään hajua, mikä keksi. Enkä tiedä, miltä maistuu, mutta katsotaan. Ihan hyvä keksi. Erikoinen. Mm-hmm. Mä en niinku tiedä. Maistuu alkuun jotain suolatikulta. Mä en niinku makea suola tai semmonen. Joku ihme juustotikku tai semmonen. Pirun hyvää ruokaa, kiitos. Kyllä, kiitos. Kiitos, kävitte. Tosi hyvää. Hyvä, lähdette. Ensimmäisen jakson perusteella Larmi ja Patrikainen laittoivat tason erittäin korkealle. Seuraavassa jaksossa nähdään, kun Alex Haatanen ja Matias Rajaniemi heittävät niskaansa keittiömestarin esiliinat. Nähtäväksi jää, millaista sapuskaa he saavat aikaiseksi.